Thank you.
Tästä Pekka Kylmeen! Tarkka ajotyyliin sitten sinne muurille. Thank you.
viereen. Ja otetaan yhteyttä tuomaristoon. Hieno. Niin kyllä on ajamassa finaaliin. Tämän parin voittaa ja tämän osakilpailun kolmanneksi Mikko Viitala! Pappo on palannut! Herranen pistää kyllä hienosti kampoihin. No sanotaan näin, mitä tuolla mieltä. Mä olisin todella mielellään nähnyt One More Time, mutta me emme näe sitä. Tämän Jyväskylän osakilpailu voittaa numero 63 Jarkko Jylhä. Kyllä hampaa tästäkin kisasta kaiken mitä tarjolla on, mutta... SPDA-kisoissa jo useamman vuoden jaettu Team of the Day-palkinto jaetaan tuttuun tapaan ensimmäisenä. Erinäisillä selityksillä. Tällä hetkellä selitykset on se, että vaurioita tuli, mutta komeasti sieltä noustiin taistelemaan. Ajettiin meidän käsityksen mukaan ainakin oma paras lajittelusuoritus ja kaikkia muuta hyvää. Se vakuutti Raadin. Tämän päivän lajittelu 8 Dreams Come True tiimistä numero 17 ja tiiminsä kanssa Petri Nömmi. Ja tuonne kaiken kansa edelle. En tiennyt etukäteen, niin saattaa edelleen, että se tulee, mutta hyvin on varmaan leviä. Odotetaan rauhassa. Nömmi, ketä sen jälkeen, kun hän on ottanut hetkensä auringossa. Kyllä mä ainakin käsittänyt, että Tolppanenkin on siellä. Kauanko? Hyvin juontaa. Loppuun asti, loppuun asti. Käydä tulla, yleisö hurraa. Kiitos. Jää tähän. Sitten eteenpäin. Palkinto jako. Kolmas sija. Ja kolmanneksi tänään. Numero 79, Mikko Viitala! Viitala oli tänään lajittelu 7 ja aina bronssifinaaliin asti ja siellä voitti Erik Verrosen ja ei tarvinnut edes puuhiksen auttaa. Hyvin tuollainen seniorikansalainenkin kömyä korkealle korokkeelle. Ehkä sitten seuraavassa kisassa vielä korkeammalle korokkeelle. Toiseksi tänään suoriutui
lajittelu kutonen, numero 115, Riku Lauttere. Marko Jylhällä vähän kiire. Siellä on ottamassa työnjohdolla, rullaamaan hänen eteen. Ja täällä ollaan selkeästi nyt niinku katsottu ohjeet. Nopea onnittelu ja kaikki karkuun. Nyt on kuppajuolan aika. No kyllähän ne nyt. Kato, Nemmi tulee sivuun. Sivusuihkuttajalla. Suoraan. Näin tässä, antakaa vielä Raikua Paapua nyt kärki kolmikko. Jarkko Jylhä, Riku Lauttere. Ja Kauti päättyy sitten Petämäellä 23. päivä lauantaina tuttuun tapaan. Kuuluu Leiska, kyllä, kyllä kuuluu. Mutta tosiaan, siinä oli Jyväskylän kisat, oli sellaiset ja nyt mä lähden kotiin. Kello on vartti yli 7 ja johonkin pitää käydä syömässä vielä. Tai nyt pidän, mutta nälkä alkaa siinä kun olen. Niin. Kiitos kun katsot videon, tää oli todennäköisesti kaikkia muuta kuin V-logi, mutta vedetään tähän tämmönen outro nyt kumminkin. Ja toivottavasti mä oon leikannut tästä sellaisen, että mä saan seuraavankin kerran tulla Pesämäellä on finaalit, niin jos mä pääsen sinne, niin tehdään vielä vähän parempi video kuin tästä. Joka kerta pitää parantaa jotakin. Mutta kiitos ja näkemiin seuraavaan kertaan. Tykkää, jaa ja... Niin, lähtiin. Heippa. Niin ja tilaa kanava.